Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Pahoittelut tästä hieman huonosta kuvakulmasta, mutta näppäsin tuossa päiväkodin pihassa kameran päälle ja asetin tuohon jalustaan. Lähinnä ajaan Prismalle hakeen kauppatilausta, mutta tiedätkö, itku tulee. Siis taas on kyllä niin huono äiti fiilis. Siis päiväkodissa on käytössä tämmönen SISO-järjestelmä, mihin tulee sitten viestiä hoitajilta ja jne infoa tulevista tapahtumista. Ja minä olen kyllä oikein lukenut viikkokirjeen, jossa oli sitten seuraavan viikon tapahtumia. Ja tänä päivänä oli lapsilla naamiaiset. Me päästään päiväkotiin ja kaikilla lapsilla hienot asut päällä. Ja sitten meidän reppona poika menee päiväkotiin tavallisilla vaatteilla. Itselle tulee vaan niin PASKA-fiilis aina tommosen jälkeen, kun ei Toffertaa oikeesti muista tai huolehi. Eihän nyt Rassi ymmärtänyt eikä välittänyt. Ei hänen mielestään siinä ollut mitään onneksi ihana päiväkodin opettaja lähti sitten Rasmuksen kanssa ja yhden toisen tytön kanssa kattoo päiväkodin omista kamppeista. Mutta siis se oma fiilis ja oma semmonen miten? Mä en saanut huolehittua tuolta. Mut jo. Tämmösissä tunnelmissa aloitellaan tämä päivä. Oi että. Täällä ei onneksi näyttänyt olevan muita hakemassa kauppatilausta, niin ei tarvii näytellä mun itkusta naamaa kenellekään. Mun piti hakea siis tosta Prisma-apteekista myös se kortisonivoide tähän mun käteen, mutta mähän jätin siis henkkarit ja Kela-kortin kaikki kotia, hetken keräily taas sen jälkeen, kun nousee tietokoneelta tekemästä töitä ja sit söin, niin pakko hetki jäsennellä ja sitten alkaa tekee hommia. Äiti ja iskä on tulossa tänään käymään, ne on ollut ulkomailla. Jos pikkasen järjestelisi täällä paikkoja. Jos aloittaisi vaikka tästä keittiöstä, niin saa tämän yleisen tilan tästä siistiin kuntoon. Tämä on taas tämän näköinen. Vie ensin nämä linssit. Minä vaihoin tähän mun kameraan, millä mä nyt kuvaan. Niin semmoisen linssin, mitä mä en ole käyttänyt pitkään aikaa. Mulla on siis 3 linssiä tähän kameraan. Yksi on Sigman 16 mm. Tää on ihan huippu, mutta tän tavallaan vika on vaan se, että on siis kiinteä linssi. Tätä ei pysty zoomata ees takaisin. Muuten tässä on ihan sairaan hyvä kuvanlaatu. Tulee tolla kuvattaessa. Sitten mulla on tää Canonin 11-22 mm laajakuvalinssi. Mä en tiedä, onko tää jotenkin vähän rikki mennyt, kun musta tuntuu, että se laajakuva ei mene niin laajalle, mitä tää on ennen mennyt. Ja en tiedä, pitäisi vähän perehtyä tähän. Ja nyt vaihoin sitten tähän tämän linssin, mikä tuli tämän kameran mukana. Ja mä en ole siis käyttänyt tätä moneen vuoteen. Mä en oikein tiedä, että minkä takia. Tai itse asiassa tiedähän mä minkä takia. Tässä on tosi huono pimeä kuvattavuus ja mulla meni hermot siihen, kun tuottaa niin suttusta kuvaa, kun on vähäkään hämärämpää. Tämähän on tosi hyvä ottaa nyt käyttöön, kun on pimeätä melkein aamusta iltaan, mutta halusin ihan testata ja siis tässä on yllättävän hyvä kuva. Mähän siis ostin ton iPhoneen sillä ajatuksella, että mä alan käyttää sitä vloggaamiseen, eli tavallaan palataan back to the roots. Silloin kun mä aloitin vloggaamaan, niin minähän aloitin vloggaamaan iPhone 6S:llä. Ja musta olisi tosi mukava kuvata YouTubea pelkällä iPhonella, mutta ei sekään ole kuitenkaan nyt niin helppoa. Ja sit musta tuntuu, että tuossa iPhoneissakin niin
varsinkin se etukameran kuva. Mä en tiedä, onko mulla niin joku säädöt siellä pielessä vai miten se voi olla niin suttusta se videokuva. Vai onko sitten vaan niin tottunut kameralaatuun, että ei vaan niin toi kännykän niin videokuva näytä sitten omaan silmään. No mutta ihan sama, en tiedä kiinnostaako teitä edes tämmöiset höpinät. Siis musta olisi tosi mukava tehdä joku kerta tämmönen, niin millä kalustolla kuvaan ja millä editoin. Kun niitä multa paljon kysytään, niin pitäisi ehkä tehdä. Mutta nyt minä vien nämä tuonne minun työhuoneeseen ja pois tästä. Tai itse asiassa komento takaisin, enpä viekään. Mäpä jätän ne johonkin tähän, koska mä tykkään välillä kesken niin päivän hetkeksi vaihtaa toista linssiä. Esimerkiksi just tää ylempi, tää Sigman 16 millinen, niin tällä tulee tosi ihanaa semmoista, jos vaikka kuvaisin tätä kynttilää tässä pöydällä, ja sitten kun mä kuvaan tällä Sigman tällä ylemmällä, niin tulee tosi nätti semmoinen niinku sumennettu tausta siihen videokuvaan, mitä taas sitten esimerkiksi tää kamera ei pysty tekemään. Tässä tulee vähän tommonen niinku blurry background, mutta ei ihan hirveästi. Mutta mä heitän nää jonnekin tänne. Eikö ne nyt ole ihan semmonen sisustuselementti vaikka tuohon? Mä oon viime päivinä kahtonut ihan hirveästi mun vanhoja blogeja. Ja siis ensinnäkin miten hienoa, että voi palata 3 vuoden takaiseen johonkin random päivään ja kahtoo, että mitä mulla on silloin tehty. Ja tää muistoja sieltä löytyykään. Mut sit myös se, että vitsi, miten mä oon niinku muuttunut ja kehittynyt blokkaajana, koska jotenkin tällä hetkellä mulla on tosi semmonen niinku rento olo tämän kameran. Tää tavallaan ei niinku, kun mä alan kuvaamaan, niin joo, on mulla välillä ehkä semmonen olo, että mä en oikein tiedä mitä mä sanoisin tai näin, mutta se mun ulosanti on ehkä se asia, mistä niin kuin näkee sen, että mä oon niin kuin kehittynyt ihan hirveästi ja sitten toisaalta se, että tää tuntuu niin kuin tosi rennolta ja vaivattomalta, koska kun mä katson noita vaikka 3 vuoden takaisin jotain jouluvideota, niin mä puhun siinä jotenkin tosi silleen, no niin, Mut ihania muistoja sieltä löytyy. No niin, nyt lätinät siksi malahommi. Laitetaan tää keittiö kuntoon. No hei Alma, hei. Heräsitkö päikkäreiltä? Nyt paratsa tässä välissä. Kello tulee 1:30. Tai ehkä mä keitän, vai hetkinen. Lähtisinkö tässä välissä käymään? Mun taisi ehkä mennä hakemaan se kortisonivoide tähän käteen. Ja sitten mun pitäisi mennä ostaa muutama uusi tommonen pattereilla toimiva kynttilä ja sitten niitä pattereita sinne. Niin lähtisikö nyt? Pikaa googlettelut, että mistä lähtisin kahtomaan, niin Rustassa oli tämmönen setti näitä LED-lämpökynttilöitä 399. Tässä on 8. Mä en kyllä periaatteessa niin montaa välttämättä tarvi, mutta no toisaalta sit vois vaikka tyttöjen huoneisiinkin laittaa. Joo. Ja sitten ollaankin Rustassa. Tästä löytyy näitä LED-lämpökynttilöitä. Ja tää matto. Mä kuolaan tätä joka ikinen kerta, kun mä käyn Rustassa ja joskus mä vielä haluan tuon hommata. Tämmönen olisi ihana Rassen huoneeseen. Mä veikkaan, että se tykkäisi tästä. Ja sit nää lähti mun matkaan. Mä kerron ihan kohta mihin tarkoitukseen. Ja sit mä kävin vielä kulkemassa. Nää on niinku pakolliset käydä kattoon. Mun ystävällä oli tämmönen tai tän tyylinen ja Rasmushan tykkäsi siitä ihan hirveesti. Rusta-ostosten esittely, pahoittelen kameraa hieman vinoosa, mutta kun mä pistin kännykän tuohon telineeseen, niin ei se pysy siinä suorassa. Ei oo Emilia pitämässä sitä nyt suorassa.
LED-lamppuja. Nämä maksoi 399 kappale. Sitten ostin 2 pakettia näitä pattereita, mitkä käy tuohon LED-lamppuun. Nämä oli 199 kappale. Sitten löysin nyt, Nella siis sanoo mulle, tai kysyy multa syksyllä, että äiti, että voisitko sä tänä vuonna tehdä itse joulukalenterin hänelle? Sitten mä olin, että joo, totta kai voin tehdä, että olipa kiva idea. Ja sit mä kysyin Kieltä, että no haluaisitko, että mä tekisin sullekin? Ja joo, no Rasse, mä en tiedä, Rasse on tyytyväinen siihen, mitä saa. Niin nyt mä olisin miettinyt, että miten mä sen toteuttaisin. Että ostanko mä semmosia paperipusseja ja sitten niin 24 paperipussia. Mutta kattokaa mitä löysin Rustasta. Euron kappaleen makso Rasselle, Nellalle ja Kiialle. Ja mä ajattelin, että mä näihin yrittäisin, jos osaan, niin heidän niinku nimet kirjailisin, ompelisin jotenkin tähän niinku nimikoisin jokaiselle oman näistä. Ja sitten nämä laitettaisiin roikkuu esimerkiksi oman ovenkahvaa ja sitten aina aamulla tänne on ilmestynyt se sen päivän ylläri. Tänä päivänä niin nuo kalenterikin niin ihan jäätävän kalliita. Niin mä veikkaan, että tällä tavalla nämä maksoi siis yhteensä 3 euroa. Ja sit niinku, no mä voisin tehdä itse asiassa tästä vaikka ihan omaa videon, jos te haluatte, että mitä mä laitan tänne sisälle. Ja mä vannotin Nellaa, että jos mä teen tämmöisen videon, niin lupaaks, että se ei kato sitä videota. Jos Tuuma sanoo, että en kato, en mä halua tietää mitä siellä on, niin mä voisin tehdä tämmöisen videon teille vaikka, että mitä mä laitan näihin. Nyt kävin apteekissa hakemassa sen kortisonirasvan, Puranaa ja meinasin sanoa D-tippoja, mutta D-tabletteja. Tässä on aika tämmönen niinkö NS lepattava tää liekki. Mäpä näytän. Nää on nyt niitä, mitkä mä ostin Rustasta. Ja sitten tää on, mikä meillä on. Siirrytään vähän. Niin, mä en oo nyt ihan varma, että ärsyttääkö mua vähän tää niinku jatkuva tommonen, tiedätkö? Siis se on kiva, että se on vähän niinku aidon näköinen, mutta eihän se aitokaan kynttilä nyt aivan tolleen niinku. No, mut hei, hintaansa nähen, niin nämä on tosi hyvät. On hyvä. Kiva. Mä muuten laitan nyt muutaman klipin, kun mä tein Almalle yksiltä sen, että käärein pyyhkeeseen noita, niinku, no itse asiassa mä pistin sen omia ruokanappuloita vaan sinne, mutta 45 minuuttia se touhus sen pyyhkeen kanssa, kävi välillä pihalla ja sitten jatko 45 minuuttia. Oli muuten pikkasen väsynyt koira sen jälkeen. Hän on puilla paljailla. No niin. Vaimosi kanssa. Turvallisia puilla. Eikä. Onko leimoni? Ne eivät ole kirjailijoita. Eikö se ruokaiden? Selkeästi. Missä me käytiin? Aivan tuolla. Ja taidan tietää. Sekin on kipeä. Niin jätti sen naulun. Mä toin muutaman kynttilän tänne Nella-huoneeseenkin ja aiku kivaa tässä näin. Voiko tuli tunnelmallista? Ja toinen kynttilä meni tänne hyllykköön. Oi. Mitä sulla oli? Mulla on Penetsonia. Mulla itse asiassa löytyisi täältä tällaiset. No sulla on semmoista. No moikkelis moi kaikki äitin fanit.
Moikkelis moi kaikki äiti fanit. Nyt tuli kauhea kiire, kun mä jäin Emilian kanssa puhumaan, niin mä tajusin, että kello on jo niin paljon, että kohta tulee Petri ja Rasmus ja sitten mun vanhemmat tulee meille, niin täytyy tehdä tämän joulukauden ensimmäiset joulutortut ja sit pitäisi laittaa lihaperunasoseenlaatikko uuniin. Sä itse toivoit sitä. Mikä liha? Lihaperunasoseenlaatikko, se mihin tulee perunamuusi ja perunat kiehumassa, torttutaikinat sulamassa, Alma chillailemassa ja nyt mä taian vähän imuroida. Täällä taas. Kello on jo 8:30. Me oltiin siis puolitoista tuntia luistelemassa. Mulla taas varpaat ihan jäässä, mutta Rassella oli kuuma. Hyvin meni taas luistelut. Mä tajusin, kun me tultiin kotiin, että niin totta, mähän varasin huomisaamulle kello 8 ton verikokeen, että se pitää olla siis paasto, niin munhan pitää kauhea kiire syömään. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Voi mikä ihana iltapalahetki meillä on. Joululauluja ja kynttilää ja ai. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Kello on 8:33 ja mä kävinkin siellä verikokeessa nyt jo. Mun piti alun perin mennä vasta ensi viikon keskiviikkona, mutta siis satuin. Mä en tiedä mikä mulle, mä ajattelin, että käypä huvikseen katsoa, että olisiko tullut mitään aikoja. Niin 8 oli verikoeaika, niin pääsikin nyt jo. 6 putkiloa verta, mutta oli hyvä ottaja, tosi hyvä ottaja. Nyt mä lähden hakemaan Rasmuksen mun vanhempien luota. Iskä vahti Rasseja sen aikaa, että mä sain käydä tuolla ja nyt käyn viemässä pojan sitten päiväkotiin. Lopetetaan tämä päivä tähän, niin aloitellaan uutta. Kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin. Me nähdään huomenna. Moikka!